Ennen meitä asunnossa oli asunut vanha nainen. Naisella ei ollut omaisia, ja kaikki hänen tavaransa siirtyivät asunnon mukana meille. En haluaisi naisen tavaroita kotiini. Mutta minä olen viimeinen, joka pidän käsissäni merkkejä naisen elämästä ja siitä, mikä oli hänelle tärkeää. Jos heitän tavarat pois, tuntuu, että hävitän hänet kokonaan. Haluan muistaa naisen.